Tässä olisi kaupan kuvan kaunis transporteri. Tää on vuosimallia jotakin ja kilometrejäkin on justiin sisään ajettu 520 000 ja rapiat. Kojettailusta vähän puuttuu tavaraa, mutta tossa ne on. Kaiken irtonaisin saa kaupan päälliseksi. Toimii tosiaan, leima on pitkänä. Meillä jäi tarpeettomaksi, kun tuli jostakin toinen transporteritalo, niin ei ollut enää tarvetta. Transporterit toimiikin niin hyvin, niin ei tarvinnut varaosiakaan. Tyhjiä pullojakin on vielä kaupan takia. Maalipinta on kaunis. Ajovaloista en tiedä onko niitä tallella, mutta puskuri ainakin on. Ja tää on tosiaan nelivetoinen ja nelivetokin toimii. Onhan ne ajovalotkin tuolla. Sieltä ne löytyy. Ja puskuri. Maalipinta on kauttaaltaan tämän näköinen. Se on joskus pelalla maalattu tai jollakin ja sitten mitä liian tapahtunut. Ajan patinaatti on vielä täällä, mutta ei ole ulkopelleissä. Vaikka se ruma maalipinta on kyllä se toimii. Ja on hieno. Ja toimii. Ja apuvirralla kyllä joudun laittaa käyntiin, kun on seisonut koko talven, mutta kyllä siitä vielä tekijä saa auton. Soiva peli. Pojat väitti kiven kovaa, että mepastokin toimii välillä. Sille ei kyllä mitään takuita suoda, mutta kuulemma siellä on jonkunlaista eloa on. Vähän vaatis ehjäystä, mutta nelivetoportteri, ei muuta kuin Huutamo.